tämähän on todella kaunis paikka. Meillä on hyvät palvelut täällä, eli tämä on niin kuin tällainen erikoiskylä nykyajan Suomessa. Ollut aina eristyksissä, kun me ollaan veden niin kuin saartamana, niin täältä ei ole päässyt sitten ihan sillä lailla. Mä olen tehnyt sukkia noin 5 vuotta. Eli mä sairastuin ja mulle oli pakko tehdä jotain, niin sukat tuli siinä vaiheessa. Mä olen kutonut sukkia varmaan sellaisen 10 vuotta. No ihan alun perin mut on opettanut mummo kutomaan sukkia silloin, kun mä oon ollut semmonen 10-15-vuotias. Mä oon enemmän ommellut, kun mä oon ompelija. Niin. Ja sitten kyllä mä koko ajan oon kutonut, mutta en sitten. Nyt on enemmän tullut, kun on tullut vanhaksi, niin ei muuta jaksa tehdä. Näin täällä lumen keskelläkin voidaan kutoa.